tupakalla tai. Käy väärinpäin! Sammuta! Se kääntyi käymään väärinpäin, kun sä perut. Hanna! Anna käydä! Se keulii, vaikka siinä on kaikki ylimääräisen pois. Katsopa, odota! Mä joudun pelkään junnuun kuitenkin. Älä päästä sitä mennä. Älä mene sitten sieltä junnutilata. No jääkö se nyt tohon jo? Kääpi se akseli jo. Se näyttää vähän siltä, että se mittahtaa. Joo, sillä petti hitsaukset. Akseli vinot. Se tuli sydämestä. Ai joo. Mitä sulla on siinä sellainen uupuusi, niin siinä kohdassa jatko? Ja nyt, tolle. Ete!
on taitava poika. Junno osasi tehdä saman uudestaan. Taitava poika rikkomaan taitaa. Sitä on tota näin... Se on aika tehokas. Kun sen tarpeeksi usein toistaa, niin sen oppii paremmin. Mutta ei mennyt murros. Ei vielä. Ei, kai kun antoi joku muu periksi ensin. Paulin peräilytys voi vähän narahtaa kiinnikin tohon. Mulla on sen verran matala, mutta latsiri oli vissiin sen verran korkea, että se tuli siitä ihan hyvin. Joo. Munkin vähän raapasi. Niin vähän tuntui tekemään. Roms. Kuule. Mä ihmettelin, että se lähti takaperiin siitä vielä, vaikka se oli aika hyvin könöllään tasan. Mulla oli eturengas kiveä vasten.